vaan taas kaikille ja tervetuloa kanavalle ja uuden videon pariin. Tänään ollaan täällä samalla paikalla, missä viimeksi oltiin tuulenkaatoja katkomassa täällä pikkusella stiilillä. Ja tänään me voitais katsoa sellainen homma kuin puun korkeuden kautta pituuden mittaaminen köyhän miehen välineillä. Eli asia. Tässä meillä olisi sitten koekaniini. Aika kiero on kasvanut leppä ja kun se on tässä tuulituhoalueella, niin minä otan sen pois ja saan sitä käyttää sitten tuon laavurakennusprojektin kanssa. Vaikka leppä nyt ei tietysti laavulle paras rakennusmateriaali ole, niin tällä kertaa se saa kelvata. Eli lähdetään katsomaan tätä. Katsotaan. Aika pahasti kallellaan tuohon suuntaan. Ja siinä on vähän karsimattomia puita vielä maassa. Eli mihin kohtaan se sitten laskeutuu, niin katsotaan, saadaanko me se selville tällä köyhän miehen välineillä. Ja tietysti ihan se riippuu siitä kohtaa, mistä puu katkaistaan, kuinka korkealta ja miten se katkaistaan, että hyppääkö se eteenpäin, taaksepäin vai kaatuuko se sillä, että se jää tuohon tyvelle ja tuohon kannolle, mutta nyt olisi tarkoitus havainnollistaa lähinnä se puun pituuden mittaus. Sahaustekniikka ja muu maasto tietysti vaikuttaa siihen sitten, että mihin kohtaan se sitten kaatuu, ja ne pitää ottaa siinä kaataessa sitten ja kaataamisen suunnittelussa huomioon. Mutta minä otan tuosta pienen apuvälineen ja jatketaan. Joo, eli tämmöinen pystyy kuollut, mahdollisimman suora kuusen taimesta otettu pätkä saa tällä kertaa toimia mallikapulana. Ja tärkeätähän tässä on se, että otetaan huomioon se, kun tällä tyylillä mitataan, että sinä seisot samalla korkeudella, kun se puun juuri on. Eli samalla korkeudella, mistä puu kasvaa, niin itse pitäisi sitten seistä siinä samalla korkeudella, mutta se on mahdollisimman tarkka. Jos on kauheasti alamäkeen tai ylämäkeen, missä sinä seisot puuhun nähden, niin tämä ei oikein päde siinä, että pitäisi olla samalla tasolla. Ei mitään, lähdetään katsoa, miten minä tämän mittaan. Joo, ja minä yritän saada ton puun aika lailla näille nurkille kaadettua. Se on kyllä niin kiero kolmeen suuntaan ja oksapaino on vielä joo, kolmanteen suuntaan, että katsotaan miten käy, mutta se on onneksi niin pieni puu, että pitäisi kyllä tulla. Toki siellä näkyy ylhäällä oksat olevan jo lahoja, mutta se nyt ei vaikuta tietysti tähän itse mittaustulokseen. Eli tarkoitushan meillä on se, että no, seistään kuinka kaukana hyvänsä tuosta puun latvasta, niin otetaan tällainen rintamasuunta niin kuin 90 asteen kulmassa pois mitattavasta puusta. Tämä keppi suoraan tähän käteen. Laitetaan se ihan tuohon silmän alle. Ja käsi olisi 90 asteen kulmassa puuhun näiden. Ja sillä tähdätään tonne puun latvaa. Ja siitä otetaan kiinni. Tässä pitää kiinni näköjään muutenkin, ettei kaaduta. Eli tämmönen mittaustulos nyt saatiin tästä kyykkyasennosta. Ja nyt pidetään vaan kiinni sitten tästä puusta samasta kohtaa. Ja kun lähdetään liikkumaan eteen taikka taaksepäin, riippuen tietysti siitä, että kuinka kaukana tuosta puusta oltiin, niin käsi pysyy koko ajan samassa kulmassa ja ylävartalo myös ja pää. Koitetaan tähdätä tällä kohdalla tuonne puun tyveen.
Ja siinä kohtaa, kun puun tyvi on tällä tasolla, puun latva tällä tasolla, niin siitä me pystytään mittaamaan joko askelilla tai mittanauhalla puun pituus. Tai sitten voidaan jättää siihen vaikka kiila tai joku muu merkki, väline. Ja kun sitä puuta lähdetään kaataa, niin latvan pitäisi osua sitten siihen. Mutta toki siihen vaikuttaa se, että kuinka korkealta se puu katkaistaan ja ne muut maastomuodot, että ne pitää ottaa huomioon. Eli mieluummin tasaisen maan kaatokikka tai sitten se, että eihän se haittaa, vaikka siinä välissä on monttua kuinka paljon. Kunhan sitten se paikka, mistä sen lopullisen mittauksen teet, niin on samalla korkeudella kuin se puu juuri. Niin kuin jo sanoin. Mutta minäpä katson tuon puun pituuden ja jatketaan siitä. Lähdetään tämä puun tyveen. Tästä jos lähtisin kaatamaan, niin latva olisi päässä. Täytyy siirtää. Tähän kohtaan pitäisi latvan tulla. Katsotaan kuinka äijän käy. Jätetään tuohon merkki. No niin, elikkä puun latva jäi tähän kohtaan. Se pikkusen hyppäsi tuolta kannolta, jäi vähän pitopuukin pieneksi. Mutta sitten sieltä myös lähti kaatuessa tällainen oksa sitten, mutta se on tuolta, ei tähän pituusmittaukseen vaikuta. Mutta kun nuo pari risua, mitkä tästä sitten kaatu, eli tuo latvaosa, mistä sen mittasin, näkyy tuosta, on tästä katkennut. Voidaan se napata tuosta kyytiin. Täällä näitä oksia on. Mutta se nyt ei varmaan pääpointti ole. Tätä tuosta kohtaa. En ole ihan varma. Suuntaus ei onnistunut ihan millilleen, mikä nyt on vähän huono homma tietysti. Mutta en tässä nyt mitään maailman tarkinta kaatoa edes yrittänyt. Puun pituus voidaan mitata erikseen, mutta katsotaan kun siirretään tätä kohti suoraan vähän enemmän tuohon. En vetänyt kohti puuta, mittauspuuta, enkä työntänyt tuonne päin.
Eli täältä näkyy ihan selvästi, että täältä on katkennut oksaa. En tiedä kuinka paljon, niin tämä on ainakin tästä. Ja näitä kun ruvetaan tähän liimailemaan, niin me päästään aika lailla tähän. Siinä on 20-30 sentin heitto. Eli tämmöisissä tilanteissa niin kyllä tämä aika tarkka metodi on ton puun korkeuden kautta pituuden mittaamiseen. Kaatokohtaahan tämä ei kerro, että sen kertoo sitten puu ja sahamies ja sahamiehen tekniikka. Mutta vielummin metrin vajaus, metrin yli, kun tarkkoja kaatoja tehdään. Laittakaa kanavaa tilaukseen, jos tämän tyylinen sisältö kiinnostaa. Tämmöistä on tulossa jatkossakin ja monen muunkinlaista. Mutta tässä nyt oli esimerkki siitä, että miten ilman laasereita tämmöisellä köyhämiehen välineellä pystytään toi puun pituus ja korkeus aika tarkasti mittaamaan. Mutta muistakaa käyttää sitä omaa harkintaa sitten, varsinkin pihapuitteiden ja muiden kaadossa. Niin. No silloin yleensä maa on tasasta, se on helpompi mitata. Ja tietysti silloin huolellisemmin sitten kaadetaankin. Toki joka ikinen puu, mitä me tässä kaadetaan, niin pitäisi kaataa kyllä huolellisesti. Itse asiassa pitäisi saada tulitikkuaskin päälle, jos ihan tarkkoja olla. Tämä testi ja demonstraatio meni nyt näin, mutta osoitti sen, että oikein tarkasta metodista on kyse, kun se vaan oikein suoritetaan. Muista laittaa kanava tilaukseen, peukkua ylös tai alas ja kommenttia tuonne kommenttikenttään. Oletko käyttänyt tämmöistä mittausvälinettä, mitkä on omat kokemukset ja tai onko teillä käytössä sitten noita lasermittareita tai muita. Itellä semmosia ei oo, koska en oo koskaan kokenut tarpeelliseksi noita hommaa. Minä oon noilla köyhämiehen välineillä pärjännyt ja todennäköisesti pärjään jatkossakin. Toisaalta se tietysti kiva sellaista laseriakin mitata. Mutta minä päästän teidät pois ja lopetan tätä höpinän. Pistän vähän pari kuvaa tuosta vielä. Mutta katkaisukohdasta ja sitten tuolta latvakohdasta tähän loppuun. Ja ei muuta kuin oikein hyvää päivänjatkoa ja se on seuraavaan kertaan. Moi!